Tässä meillä on esittelyssä Superkaupan valikoimista löytyvä minikokoinen DV-videokamera. Eli VHS-kuvalaatusta videota kuvaava kamera on todella pieni kokoinen ja sopii erittäin hyvin tämmöiseksi action-kameraksi, joka voidaan kiinnittää vaikka paidankaulukseen, kypärään tai mihin nyt sopiikaan. Ja lisäksi tämä toimii webikamerana. Tässä tulee mukana monipuoliset kiinnikkeet, joista ensimmäisenä klippi. Kamera saa helposti kiinni vaikkapa rintataskuun. Klippiin liittyen meillä on pöytäteline, eli magneetilla kiinnittyvä teline. Voidaan laittaa vaikka monitoriin tai miksei vaikka jääkaapin oveen. Saadaan webikamera-ominaisuus kätevästi toimimaan. Ja sitten lopulta löytyy myös kypärähihnaan esimerkiksi sopiva kiinnike, eli hihna otetaan tästä ja kamera tähän kiinni, ja sulla on se kamera aina valmiina kuvaamaan. Näin, todella pieni, näppärä ja laadukas SD-muistikortilla toimiva kamera. Sitten lyhyt malliklippi tämän videokameran kuvaamasta videosta.